Mediresk Oyn 1 päivän mittainen hätäensiapukoulutus auttaa toteuttamaan työturvallisuuslain edellyttämän ensiapuvalmiuden työpaikallasi. Koulutuksemme ei ole perinteistä ensiapukoulutusta, vaan keskitymme henkeä tai terveyttä vakavasti uhkaavien tilanteiden ja sairauskohtauksien tunnistamiseen ja hätäensiapuun. Kouluttajamme ovat ensihoidon kokeneita ammattilaisia, jotka ovat työskennelleet muun muassa ambulansseissa ja ambulanssihelikoptereissa. Koska maalikoiden käyttöön tarkoitetut defibrillaattorit, eli sydänpysähdyksen yhteydessä sähkösokin antamiseen tarkoitetut laitteet, ovat yleistymässä julkisillakin paikoilla, perehdymme koulutuksessa myös defibrillaattorin käyttöön. Koulutuksesta saa virallisen todistuksen ja kurssikortin. Soita apua. Poista vaatteet rintakehältä.